Julkaisimme tuossa viikolla toimialan näkemyksen liittyen eurooppalaisiin sektoreihin ja käydään lyhyesti läpi tuon raportin päähuomiot ja metodit, miten me on sitten tuota eurooppalaista sektoreita käsitelty. Eli nythän tietysti, niin kuin kaikki tietää, niin koronavirus vaikuttaa hyvin voimakkaasti yritysten ja sektoreiden kysyntänäkymään. Talouden sulkutoimenpiteet on käytännössä pysäyttänyt aika monella toimialalla liiketoiminnan lähes kokonaan, ja osa tietysti sektoreista kärsii hyvin voimakkaasti tästä talouden suluista. Mutta se, mikä nyt viimeisten viikkojen aikana on nähty, on se, että nyt aletaan siirtyä niin kuin keskustelussa siihen talouksien avaamiseen, asteittaiseen sellaiseen. Varmaan tässä kesän aikana nähdään näiden sulkutoimenpiteiden peruuttamisia, ja se tietysti tarkoittaa silloin yritysten näkövinkkelistä sitä, että todennäköisesti tämä toinen vuosi neljännes tulee olemaan se heikoin neljännes, jos ja kun nämä talouden avaamistoimenpiteet jatkuu sitten tästä kesästä eteenpäin ja uusia virusaaltoja ei sitten saada ainakaan pahassa muodossa myöhemmin kuluvana vuonna. Ja oikeastaan siihen liittyen se on oikeastaan se pääosa tätä raporttia, jossa me on arvioitu sitten, että miten nämä yritykset tai sektorit, eurooppalaiset sektorit, pärjää tässä nykyisessä tilanteessa tarjonta-kysyntä mielessä. Ehkä kustannuksiakin jonkun verran jollekin sektorille on tullut lisää, mutta sitten erityisesti se, että miten tästä lähdetään toipumaan. Ja meidän ajatus on se, että teollisuus, että normaalissa suhdanne käänteessä, kun mennään taantumaan, niin sitä on yleensä edeltänyt yliinvestoinnit. Ja yleensä tarkoittaa sitä, että investoinnit menee ensimmäisenä jäähän, kun lähdetään talouden taantumaan. Tällä kertaa tämä talouden taantuma tuli niin kuin eri suunnasta terveyden puolelta ja vaikutti samanaikaisesti ehkä voimakkaammin palvelusektoriin ja kuluttajiin. Ja näkyy muun muassa sitten työttömyyden ja lomautusten voimakkaana nousuna ympäri maailmaa. Ja sitä kautta tämä vaikutus ja siitä toipuminen on todennäköisesti sen tyyppinen, että se poikkeaa siitä normaali suhdannekierrosta. Tarkoittaa sitä, että teollisuus ja tämmöinen perusteollisuus saattaa tällä kertaa lähteä toipumaan normaalia niin kuin nopeammassa aikataulussa. Ja tosiaan oletuksena silloin on se, että talous kääntyy parempaan vuoden jälkimmäisellä puoliskolla. Jos sitten miettii arvostusta, että miten arvostuskertoimet on muuttunut tässä matkan varrella, niin tällä hetkellähän tietysti tulosennusteisiin liittyy valtavan paljon epävarmuutta. Ja siitä johtuen me on käsitelty näiden sektoreiden arvostusta Price to Book-kertoimella, eli katsottu yhtiöiden markkina-arvoa suhteessa oman pääoman kirja-arvoon, joka on tietysti vakaampi vaan arvostuskerroin. Ja olettaen silloin, että sille omalle pääomalle sitten normaalitilanteessa saadaan sitten sen tyyppinen tuotto, jota aikaisempinakin vuosina on saatu. Ja kun tätä vertailua nyt tehdään finanssikriisin tilanteeseen, niin nähdään, että nuo sykliset sektorit on itse asiassa siellä, että arvostuksen lasku on ollut selvästi suurempaa kuin näillä defensiivisemmillä sektoreilla. Ja tämä on ehkä vähän yllättävää, kun miettii tämän taudin luonnetta ja tämän taantuman alkusyytä, kun tämä kuitenkin iskee hyvin voimakkaasti sinne palvelualoille. Toinen näkökulma arvostuksiin on sitten verrata näiden sektoreiden arvostuksia omaan historiansa. Se on se toinen tapa, jolla me on sitten näitä arvostuksia vertailtu sektoreiden kesken ja voidaan katsoa, että missä sektoreissa sitten tämä arvostuksen lasku on ollut kaikkein voimakkainta. Ja kun nyt yhdistetään sitten tämä kokonaiskuva tästä tilanteesta niin kuin kysyntämielessä siihen mahdolliseen toipumiseen talouksien avaamisen myötä ja sitten tämä arvostusnäkökulma, niin me päädytään kolmeen sektoriin, jotka me on nostettu tuossa raportissa esille, ja ne on teollisuushyödykkeet ja palvelut, perusluonnonvarat ja kolmantena vakuutus. Ja tässä videon kuvassa näkyy näiden tuotteiden koko nimet, että jos nämä sektorit kiinnostaa, niin niitä voi tutkiskella sitten enemmän näiden nimien perusteella.